Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista. Hyvät naiset ja herrat, tytöt ja pojat, tänään puhutaan Fordin ensimmäisestä kunnon sähköautosta modernilla ajalla, nimittäin Mustang Mach-E:stä. Fordillakin on historiaa sähköautoista, nimittäin 1910-luvulla tehtiin jo protoja Model T:stä sähköversiona, mutta se kuoli sitten siinä vaiheessa, kun polttomoottoriin keksittiin sähkökäynnisteinen startti tai sähkökäyttöinen startti, niin sitten ei ollut enää sähköautolle tarvetta, niitä nimittäin naisille suunniteltiin aikanaan, koska kampikäynnistys oli epämiellyttävää. Mutta sitten sähköautot meni Fordilla historiaan aika pitkäksi aikaa, kunnes 60-luvulla Englannin Fordissa tehtiin jotakin mini-autoja sähkäreinä. Ja sitten meni taas pitkän aikaa, kunnes 90-luvulla Ford osti norjalaisen Tinkin, joka teki tämmöisiä pieniä muovisia sähkäreitä. Muistaakseni Suomessakin niitä valmistettiin tai ainakin yritettiin. Ja sitten vuosituhannen vaihteessa oli Ranger Pickup Kaliforniassa ja sitten tuli Focus Electric, jossa oli tuommoinen 150 kilsaa rangea, mutta aika vaatimattomia yrityksiä ja pieniä sarjoja nämä kaikki. Ja tämä Mustang Mach-E on sitten ensimmäinen vakavasti otettava Fordin sähköauto. Joo, ja ennen kuin me siirrytään tässä jaksossa eteenpäin, niin nyt meidän semmoiset tarkkaavaiset kuuntelijat ehkä heristävät korviaan, että miksi nämä hemmot taas horisee Mustang Mach-E:stä, koska siellä sähköautomiesten alkutaipaleella oli jo jakso, jonka nimi on Mustang Mach-E, niin syy, miksi me tehdään tämä jakso, on se, että meillä oli siinä podcastissa vieraana sähköautovideoiden kuningas Harri Salo. Me otettiin Harri kyytiin uudestaan, koska Harri on käynyt koeajamassa nyt Mustang Mach-E:tä. Tervetuloa, Harri Salo. Kiitos, kiitos. Nyt oli kyllä tosi kuninkaallinen esittely, että ehkä nyt vähän liioittelua, mutta jos nyt niin kuin tämä Suomen sähköautohovi näin sanoo, niin sähköautomiehet on kyllä varmasti myös tässä hovissa mukana sitten. Kiitos, kiitos. Kiitos, Harri. Mä en ole itse päässyt vielä ajamaan tätä Mustang Mach-E:tä, mutta Harri ja Janne on. Joten minä, Antti, haastattelen herroja, eli Harri Saloa, The King, ja Janne Tapio, The Prince. Kauas teillä muuten oli nämä autot ajossa? Harri voisi aloittaa. Joo, mulla oli niin kuin koko viikonloppu, että mä sain sen perjantaista maanantaihin. No, mulla oli tällainen lyhyt koeajo, eli mä varasin tuolta Jyväskylän käyttöautosta Mustangin alle ja ne lupasi kokonaiset 15 minuuttia koeajoa. Oho. Ja kun menin sinne vartin aikaisemmin, niin otin sitten vartin hyvää, eli kävin puoli tuntia kruisailemassa sillä. Eli, eli mun havainnot on selvästi ohuemmat tietysti kuin Harrin tästä syystä johtuen. No mutta hei, aloitetaan tämmöisellä amerikkalaisten autojen ehkä syynätyimällä jutulla, eli build quality. Minkälainen laatufiilis siitä niin kuin autosta tuli, ohjaamosta, penkeistä, hyömäs, Harri? Siis siihen protoautoon, mikä silloin syksylläkin, eli se mitä käytiin koeistumassa, niin siihen verrattunahan tämä oli aika paljon parantunut. Et se oli kyllä parantunut selvästi. Tosin siellä panelkäpeissä oli edelleen vielä niin kuin sanomista, että ne etuovet ei oikein istunut sieltä etureunasta, niin kuin ei siinä protoautossakaan. Joo. Mielestäni se sisusta oli niin kuin parantunut aika paljon. Et se vaikutti aika laadukkaalta verrattuna vaikka ID4:een. Nyt se on selvästi niin kuin paremman oloinen materiaalinen suhteen. Millä tavalla sun mielestä tämä oli niin kuin sisustukseltaan parempi kuin se proto? No, esimerkkinä nyt se volume-nappula, mikä on siinä näytön keskiosassa siellä alhaalla, sellainen krominen ylpyrä, niin se oli tässä paljon niin kuin jämäkämmin. Siinä protoautossa tuntui, että se jää käteen, jos siihen koskee. Ja tämä oli vähän niin kuin fiksumman oloinen jo tässä. No mitäs Janne? Mä varmaan tuun tässä montakin kertaa vertaamaan tätä Mustangia ID4:een ja myöskin tuohon Model 3:een. Ja lukuun ottamatta ratin nappuloita ja viiksiä, jotka olisi voinut olla litrasesta 15 tonnin Fiestasta, niin kaikki muut, mihin siinä autossa koski,
oli varsin miellyttävää ja korkealuokkaisempaa selvästi kuin Volkkarissa ja aika lähellä siellä, missä mun mielestä tuo Model 3:kin on, osittain jopa parempaa. Et ainoa moite tältä suunnalta oli tosiaan ne viikset ratin takana ja sitten ne ratissa olevat nappulat, jotka oli varsin halvat oloiset. Penkeistä sen verran, että sehän todettiin jo koeistumalla, että minkälaista sivuuttaistukeaan ne ei tarjoa ne jakkarat, mutta sinänsä muuten niin niin kuin ihan ok, ne oli tehty, semmoiset lautamaista ne on. Joo, ihan sama huomio, että ne penkit oli kyllä tosi amerikkalaiset semmoiset, ja se takapenkki oli oikein sellainen puiston penkki, ihan suora selkänoja ja istuinosa. Mutta vielä, niin mikä mulla jäi nyt erityisesti kaivelee ja suorastaan ketutti se hattuhylly, niin se oli kyllä niin pohjanoteeraus, mitä on nähnyt ikinä missään autossa. Se on sellainen sukkahoususta venytetty sellaisen rautalangan ympärille se näkösuoja. Ja se ei niinku pysynyt paikallaan, pysy silloin, jos ei sulla ole peräkontissa mitään, mutta mulla sattuu olemaan pari kameralaukkuu siellä, niin se verhon etureuna aina jotenkin osu siihen laukkuun ja sitten se lähti pois sieltä sellaisista halvoista. Tosi näytti ne rimpuloita ne tapitkin, minkä varassa se takareuna oli. Varmaan katkee vähän ajan päästä nekin. Se oli kyllä aika huono, mutta mä näin nyt just yhden videon, missä siinä on sentään yksi hyvä puoli. Se mahtuu sinne lattian alle piiloon ja se voi irrottaa ja heittää sinne. Sinne se varmaan kuuluukin. Se voi jättää sinne. Se voi jättää sinne. Harku oli siis koeajolla. Me käytiin Harrin kanssa Lahdessa Ionitilla ja sitten tuolla Renkomen APC:n HPC:llä. Ja siellä sitten ihmeteltiin sitä autoa ja Harri esitteli mulle tuon hattuhyllyn ja se oli kyllä pettymys. Että Janne, kun on matkustanut aikanaan Saab 96 hattuhyllyllä Lapista etelään, niin voin kertoa, että sillä hattuhyllyllä ei matkustaisi yhtään kukaan. Joo, ei edes pehmo lelu. No mutta mä oikeastaan voisin tähän penkkien yhteyteen kysästä vielä teiltä molemmilta mielipiteet valoista. No Janne ei varmaan pimeällä ajanut, mutta mikä oli Harri Feilis niin kuin Amerikan ihmeen valoista? Onko ne yhtä hyvät tai ehkä huonot kuin Teslassa? No varmaan aika samaa luokkaa jo, ettei ne kyllä ihan Volkkarin tasolle päässyt. Ja mulla oli vaikeuksia sen ajovaloautomatiikan suhteen, että mä en saanut siinä koeajolla niitä toimii kunnolla. Sitten koeajan jälkeen kysyin, niin sieltä valikon pohjalta ne olisi löytynyt jostain ne asetukset, mistä sen olisi saanut toimia oikein, mutta ei mitään kovin niin kuin mieltä ylentävää tai erityistä niissä valoissa ollut. Oliko Harri muuten penkeissä istuinosan kaltevuussäätöä, koska mä en löytänyt hyvää ajoasentoa tästä Mustangista, mutta mulla ei ollut kauheasti aikaa hieroa, kun oli kiire ajamaan. Muistaakseni siinä sai vaan niin kuin sitä takareunaa tai koko penkkiä alemmassa tai ylemmässä, se pikkusen kulma muuttuu siinä samalla, mutta ei muistaakseni pystynyt sitä etureunaa ja takareunaa erikseen säätämään. Sähköllä se oli kuitenkin. Joo, näin oli. Löysit sä oot aika pitkä kaveri, niin löysitkö itse hyvää ajoasentoa Mustangista? Kyllä siinä ihan ok oli mulle, että ei sen puoleen kyllä jäänyt ainakaan mitään mieleen, että se olisi ollut erityisen huono. Okei. Okay. Joo, mulla oli sen kanssa vaikeuksia. Siis me ollaan Jannen kanssa melko, no suurin piirtein saman mittaisia. Mä oon 186, Janne on ehkä 180. 181. Joo, kun Harri taas jotain 230 tai ehkä 205. Vähintään. Niin, että melkein pitää se kuskinpenkki ottaa pois ja istutti siellä takapenkillä, niin kuin se poliisiopiston, mikä se haitaa. Hightower, joo. Niin mä luulen, että Harrilla ei tule sinne ongelmaa, kun penkki vedetään niin taakse, kun se menee ja that's it. Mutta sitten tämmöinen selkä, niin kuin minä, anteeksi, tarkoitan ihminen, jolla on pitkä selkä ja alkaa jalat, niin se penkin kulmaa pitää pystyä säätämään, että mä saan jotain tukea tänne reisille. Ja mulla jäi se reisitykin huonoksi, se oli se miinus. Joo. Okei. Okay. Joo, eikä siitä tietenkään mitään etureunaa pystynyt siis pituussuunnassa säätämään, niin kuin Volkkarin niissä
parhaissa penkeissä. Joo. Propsit kyllä saksalaisille näistä penkkiasioista. Kyllä. No mitä sitten, tähän mennään kaupunkiajoon, niin perataan ensin kiihtyvyys. Mitä mieltä on Harri Mustangin kiihtyvyydestä? Kyllä se ihan riittävä oli. Tämä oli siis se nelivetoinen 350-hehtoinen, mikä mulla oli koeajossa. Niin kyllä se lähti ihan hyvin, vaikka oli vähän liukkaampaakin, niin kyllä se neliveto vaikuttaa. Ei tietenkään mitään sellaista Tesla-maista räjähtävää lähtöä, mutta kyllä se nyt kuitenkin tuon ID4 päihitti ihan mennen tulleen. Ihan hyvä. No mitäs Janne, mikä versio sulla oli? Sama versio, sama nelikko isolla akulla 350 kaakkia ja harvinaista kyllä, niin en jäänyt kaipaamaan enemmän voimaa, vaan minusta sitä oli tuohon autoon aivan riittävästi. Ja sitten mikä oli iloista, niin joku lähi siitä käyttöauton pihasta, niin siinä on semmoinen risteys, niin laitoin lapun lattia siinä, niin tämähän tarjosi perää sivulle vähän aikaa, kunnes sitten ajovakautus puuttu peliin, mutta tätähän Volkkari ID4 ei tee esimerkiksi ollenkaan, vaan se on todella holhoava, niin tämä Fordi huomasi heti, että on mutkassa hauskempi ajaa. No oliko sulla sinne Untamed-tila päällä? Totta kai oli, en mä ajanutkaan no millä muulla tilalla. Eihän siinä mitään muita olekaan kuin se. Mutta harvittaisi käydä vähän liukkaallakin ajamassa sitä. Joo, just ihan samat kokemukset, että se kyllä ihan kiva on liukkaalla ajaa, koska se antaa niin kuin vähän sitä peräsivulle, ja sitten kun se tulee siihen rajakulmalle, niin se ei niin kuin toppaa sitä seinää samalla kuin Tesla, vaan se antaa sen pehmeästi ottaa kiinni ja hallintaa. Että se, mä veikkaan, että kun ne on silloin sitä RS-fokusta, sitä nelivetosta säätänyt aika pitkään ja hartaasti, niin sieltä on opittu jotain ja sitten tuotu tähän. Siis toi on semmoinen, minkä takapotku Teslan omistaa, että niin kuin Harri ja minä, mä en tiedä tietääkö Janne tästä mitään, mutta se on raivostuttavaa, kun sä tulet mutkaan, se perä yrittää vähän lähteä alta, painat tallaan ja sitten kaikki tehot katoaa ja mitä ei tapahdu. S ja 3 on ihan erilaisia tässä suhteessa. Mitä sä sanot, Harri, sitä SR Plusasta? No kyllä just samanlaista kokemusta. Mä en tiedä, ajaksi Janne aina track-modella sitten, että se saa vetää pitkään luisua, mutta kyllä mä kaipaisin ja vähän sellaista pehmeyttä tai vähän jotain lisää siihen standard rangeen. Siis oma siitä samaa mieltä, että Tesla leikkaa liian jyrkästi 3 Tesla, mutta 3 antaa silti selvästi enemmän perää sivulle kuin S, mun mielestä. Joo. Onko sulla Janne kokemusta SR Plusasta myös? Ei. Mutta ei vielä. Ei vielä. Niin. Mutta niin onhan tuo omakin on pääosan ajoista takavetoinen. Kyllä, kyllä. No mutta hei, nyt seuraava kysymys. Regeni, miltä kaupunkiajossa Harri sun mielestä toi Mach-E:n Regeni tuntuu? Sehän toimi lähes yhtä hyvin kuin Teslassa. Että se niin kuin jarrutti ihan pysähdyksiin asti. Ei tarvinnut käyttää jarrua missään vaiheessa, että sillä pystyy ajamaan, kun ajo silleen nätisti, niin ihan yhden polkimella. Janne, ootko sä samaa mieltä, koska sä tykkäät one pedal drivingista? Joo, siis olin iloinen, kun valikosta löytyi se yhden polkimen ajovalinta, mitä Volkkarissa ei ole. Kuulijoille tietysti, Janne hiero ohimoita. Joo, hermostuneesti, jatka vaan. Tämä regenerointien jarrut oli se, missä mulla meni maku koko autoon. Tämän takia mä hieron ohimoita. Kun mä lähdin siitä pihasta, niin ensinnäkin jarrut irrotti samalla lailla kuin ne Teslassa irrottaa, ja se auto on seissyt 2 päivää, että se lähtee niin kuin sellainen töksähtäen liikkeelle. Ja pakittelin vähän aikaa, niin jarrut löi taas kiinni, kun nosti jalan polkimelta, ja sitten lähtö eteenpäin oli samanlainen töksähys. Se oli niin kuin ensimmäinen juttu. Ja sitten tuosta kiihtyvyydestä, niin mä aloin niin kuin pumppailemaan sitä kaasua, kun mä pääsin matkaan tai vauhtipolinta, niin aina kun se vaihto regeneroi niiltä takaisin, että mennään eteenpäin, niin sieltä takamoottorista kuului semmoinen kolahus. Oho. Taas kuulosti, niin kuin olisi jotakin väliä ollut siellä. Eikä. Joo. Mutta sitten mun mielestä se ikävin juttu oli just tämä regenerointi, eli kun Mustangissa nostaa jalan siltä vauhtipolkimelta ylös, niin se ehkä noin sekunnin verran koustaa se auto eteenpäin ennen kuin se alkaa regeneröimään. Ja sitten se alkaa jarruttaa, ja regeni oli tosi tehokas. Voi sanoa, että hyvin lähelle sitä tehoa, mitä
mulla Model 3:ssäkin, mutta kun Tesla tulee aikanaan siihen stoppiin asti, niin lopussahan kitkajarrut sekoittuu siihen regenerointiin, ja se sähkömoottori ei enää niitä viimeisiä kilsoja pysty pysäyttämään, vaan se tapahtuu kitkajarruilla. Niin mitä tuo Mustangi teki, niin se siinä vaiheessa, kun sähkömoottori lopetti regeneröinnin, niin se taas koustasi vähän matkaa sillä samalla nopeudella, ja sitten ne kitkajarrut niin kuin lämähti kiinni, ja se oli todella töksäyttävää se loppupysähdys. Ja mä kokeilin tätä useaseen otteeseen ja ajoin jopa liikenneympyrään, mihin mahtuvaa yksi auto kerrallaan, ja se teki joka kerta tämä sama homma. Joo, siis ei se niin hienostunut ole se säätö tai vielä niin hyvin hierottu kuin Teslassa, että kyllä siinä selvästi oli sellaista parantamisen varaa. Ja sitten mä huomasin, mä sellaisen mökkitiemäessä, sellaisessa lumisessa mäessä, niin kokeilin, että miten se lähtee mäestä niin kuin ylös ja liikkeelle lähtöön, niin siinä huomasin, että jos se pääsee niin kuin sä jarrutat mäessä sillä one pedal drivingilla, niin sitten jos pyörät pääsee luisumaan, niin se heittää kokonaan sen regeneroinnin pois päältä. Aha. Se oli vähän yllättävä ominaisuus, että kun sä luulet, että sä ajat yhdellä polkimella ja sitten tulee liukasta, niin hups, ei olekaan enää, pitää hypätäkin jarrulle yhtäkkiä. Et se oli vähän jopa pelottava ominaisuus. Mutta se oli joku vikatila, että siihen näytölle tuli ihan niin kuin vika, ja sitten piti käynnistää uudestaan, niin sitten se hävisi. Toinen, mikä mä koin tosi epämiellyttäväksi, oli se, että jarruissa oli heikko tuntuma, ja mulla oli niin kuin hankala tällä lyhyellä koeajolla jarruttaa niin kuin järkevästi ja optimaalisesti, joko regeneröiden tai käyttää ihan sitä jarrupoljinta, että se pysähtyisi niin kuin sopivalla vauhdilla siihen vaikka tien risteykseen, niin tässä oli niin kuin tosi paljon semmoista hienosäätöä. Tämähän on pelkkää softaa. Tässä ei ole niin kuin mitään vaijeria välissä, mikä yhdistää sen jarrupolkimen jarrupaloihin, vaan siellähän on softa välissä, joka sitten puskee sinne jarrunesteeseen painetta joku servon kautta. Niin todella paljon tällaista ohjelmisto-hienosäätöä Fordilla edessä. Joo, mutta ilmeisesti niillä se otapäivitys toimii. En tiedä, en ole kuullut, että kuka olisi vielä saanut, mutta onko saanut autojakaan vielä paljon Suomessa. Amerikan maalta, mitä olen lukenut nyt juttua, niin ei se otapäivitys oikein vielä toimi, että se vaatii huoltokeikkaa joidenkin osalta, mutta siihen voidaan palata sitten, kun meillä on tarkempia tietoja. Mutta Janne, kun olette noin jarrut tuosta nyt puheeksi, niin onko Harrilla jarruihin enää mitään lisättävää? Ei ole lisättävää. Miten se, että ohjaustuntuma ja jousitus? No siis Fordissahan on ollut, ainakin Eurofordeissa on ollut aika hyvä toi ohjaustuntuma perinteisesti tässä viimeiset parikymmentä vuotta. Ja tämä oli kyllä selvästi huonompi niin kuin johonkin Focukseen verrattuna tai Mondeo. Että se oli vähän tunnoton se ohjaus. Mutta kyllä se ihan suuntavakaalta tuntui tuossa motorilla, että ei siinä semmoista taas ollut, mitä sitten ehkä ID4 on vähän sellaista hakemista. Joo, mä olin samaa mieltä se suuntavakauden kanssa, mutta niin vielä jyrkemmin moitin tuota ohjaustuntumaa kuin Harri. Nimittäin mä ajan tuossa eilen muutamasta kilometriä 10 vuotta vanhalla ja 3,5 tonnia ajetulla Mondeolla. Ja tässä oli paljon huonompi ohjaustuntuma kuin siinä Mondeossa ja huonompi tuntuma kuin ID4 ja huonompi tuntuma kuin Teslassa. Ja Teslakaan ei ole sen alan kärkiosaajia, varsinkaan se keskialueen tuntuma 18 renkailla. Mutta niin, tämä oli todella heikko esitys. Tämä oli semmoinen amerikkalainen aivan liian kevyt ja tunnoton ohjaus. Joo, kyllä jotenkin koko autosta näkee, että se on tehty amerikkalaisille, tai näkee ja tuntee, että penkeistä ja kaikesta siitä yliavustetusta ajamisesta. No niin, siinä oli hyvä kommentti ja kaupunkiajosta. Ennen kuin siirrytään maantieajoon, otetaan välilataus, mikä tarkoittaa mainoksia aiheeseen liittyen. Olkaa hyvät! Kivierot-vakuuttaa.fi. Meidät saat kiinni myös vakuutusten vaihon jälkeen. Ootko nää latauksen tarpeessa? EV-asemalta laadukkaat, Euroopassa valmistetut sähköautojen latausasemat, valikoimissa myös latausjohdot ja muut sähköautoilun tarvikkeet. Siis ajaa puhtaasti,
lataa helposti ja käypä kattoon tarkemmin meidän nettisivuilta evasema.fi. Olipa kertakaikkisen hyviä mainospläjäyksiä ja lataus tuli kohdilleen, koska Harri oli niin väsynyt, että meinasi nukahtaa tuonne tuoliin. Nyt jatketaan, siirrytään maantieajoon. Harri, kerropas, miten Mach-E:n suorituskyky, oikeastaan yhdistetään tällä, että suorituskyky, ohjaus, jousitus ja melu. Miten niin kun sä arvioisit Mach-E:stä näitä? No, jos suorituskyvystä nyt lähdetään, niin kyllä se ohituskiihtyvyys 80-120, niin se on ihan terve ja lähes niin kuin Tesla-tasolla. Mun Tesla-taso, siis standard race. Lähellä. Et on niin kuin, se on ihan hyvä, ei valittamista siinä puolesta, sillä kyllä pärjää ihan hyvin. Ja siis se on aika sillain mukavuuspainotteinen, näin tietysti kun amerikkalaisille suunnattu se auto, että tietysti siinä oli aika korkeaprofiiliset renkaatkin, jos vertaa nyt vaikka polkkareihin, niin niissä on aika matalat profiilit, mutta se selvästi niin kuin mukavampi ja pehmeämpi kuin eurooppalaiset autot. Mä oon ehkä tullut jo vanhaksi, kun mä alan arvostaa tällaista mukavuutta urheilullisuuden sijaan. Että mitäs ne muut kysymykset oli? Melu. Melu oli joo. Siis siinä oli tuplalasit edessä ja selvästi oli hiljaisempi kuin mun Tesla, kolmos Tesla. Että kyllä siellä jotain on tehty ehkä muutakin kuin ne tuplalasit, että selvästi hiljaisempi. No ehkä sitten, kun Citykalta tulee seuraava täyssähköauto, niin meillä tämä sun kanssa koeajolla, niin pääsit sen mukavuuteen käsiksi. No entäs Janne, mitä sun mielestä Mach-E:n suorituskyky, ohjaus, jousitus ja melu? Joo, mä oon samaa mieltä Harri kanssa. Paukkua oli ihan asiallisesti, että sillä pääsee reka ohikin, ja oli selvä ero siihen ID4:een verrattuna, missä tietysti on 100 kilowattia vähemmän tehoa, niin sen kyllä tunsi ja huomasi, ja niin mun mielestä tuohon korimalliin ihan riittävästi. Se tunnoton ohjaus häiritsee tietysti maantiellä vielä enemmän kuin kaupungissa, ja se on miinusjuttu, mutta mun mielestä tämä Mustangin paras puoli oli se alusta, eli ehkä Harrin tavoin, niin mäkin olen tullut vanhaksi siinä mielessä, että se oli miellyttävän pehmeä, mutta mä myös koitin työntää sitä motarin ramppiin niin lujaa kuin uskalsin, ja se kantoi sen massan tosi hyvin. Niin mä itse asiassa muutamaankin otteeseen ehdin siinä kokeilla, että miten se tuommoisessa aggressiivisemmassa mutka-ajossa pärjää, ja se pärjäs kyllä hyvin, eli tässä oli poissa se pintakovuus, mikä on sekä omassa autossa, että mikä oli ID4:ssa, niin se oli samanaikaisesti sekä pehmeän miellyttävä että riittävän kantava, ja melu oli Volkkarin kanssa samalla tasolla, eli selvästi Teslaa hiljaisempi. Se on positiivista. Joo, voinko mä lisätä vielä tuohon tuollaisen mökkitien, tai mä kävin sellaisen metsäautotiellä kokeilemassa. Mä vähän niin kuin odotin, että kun se on aika epätasainen se tie, että sieltä olisi kuulunut jotain kolinaa ja pauketta, kun on nyt tällainen Amerikan auto kyseessä. Niin. Mutta se oli tosi hiljainen, siis niin kuin ei mitään ylimääräisiä ääniä, että se oli yllätys. Yllätys, niin kuin, että vaikka on huono tie, niin se oli hiljainen auto. Ylimääräistä äänistä itse asiassa, niin kirjoitin koeajoon muistiinpanoihin, että moottoreista kuuluu ihmeellistä ulinaa, vittutti oikein ajaa radio kiinni. Siis siellähän oli siinä untamed-tilassa se keinotekoinen ääni. Se pois päältä. Minä kokeilin myös sitä, ja se oli ihan naurettava. Se, mä taas tykkäsin se siitä. Keinotekoinen ääni oli ihan hölmö. Ai sä tykkäsit? Se oli parasta. Yritetäänkö tällä nyt sitten tällä äänellä peitellä sitä moottorista kuuluvaa ulinaa ja jollotusta? Voihan se ollakin. Se oli todella rasittava ääni, että ei niin kuin tehnyt mieli ajaa rokkivehkeet kiinni sillä vehkeellä, mikä harmi, koska se oli muuten niin hiljainen auto. Joo. Ja vielä tuosta maantieajosta niin totean, että penkissä niin se nahka, en mä tiedä, onko se oikeaa nahkaa tässä vai onko sekin jotain eläimetöntä tuotetta, mutta selkä alkoi hikoamaan puolen tunnin ajolla hyvin nopeasti. Aha. Sehän on perforoitu, mutta siinä ei mun mielestä ole viilennystä niissä penkeissä. En tiedä. Joo, ei ollut viilennystä. No, tällainen havainto. Okei. Sitten tämä viimeinen tähän maantieajoon liittyvä kysymys kohdentuu oikeastaan Harrille, koska Janne ei päässyt näitä
juurikaan todentamaan, niin mä esitän tätä kolmessa osassa. Kerro mulle kulutuksesta maantieajossa. Mun täytyy katsoa ihan muistiinpanoista, että se oli motorinopeuksissa 22-25 kilowattituntia per sataselle. Siinä auton oman mittarin mukaan. Varmaan, kesänopeuksista? Joo, silloin taisi olla just kesänopeudet tullut. Että niin kuin, ehkä vähän enemmän kuin ID4:ssa. Että, mutta ei nyt mitään kuitenkaan ihan Porsche-luokkaan. Joo. Entäs maantiellä? Maantiellä se oli sit tietysti hieman pienempi, mutta ei siellä niin kuin mitään niin kuin hälyttävää ollut, mutta ei myöskään mitään kovin ihmeellistä, ettei tietenkään mihinkä Teslaa lukemiin pääse. Okei. No entäs sitten lataus? Mutta hei, sitten siellä pikkutiellä, niin sitten se oli sellaista 50. Häh? Tietysti voi vaikuttaa se ajotapa. Siinä on kokeiltu sitä luistoiston rajoja. Joo, kyllä. Mitäs se tässä latauskyky? Sä kävit sillä Ionitilla ja muilla heiluttelit sitä Fordin korttia, niin kuinka sieltä Ionitilta irtos virtaan sillä Fordin läpyskällä? No sähän olit siinä maksajana, että sä varmaan voit katsoa kuitista. Joo, siis periaatteessa siis Ford oli keksinyt jotain todella mullistavaa, eli sen Ford Passin, eli sillä, siinä oli mukana sillä RFID-luottokortti, jolla pitäisi pystyä maksamaan millä tahansa latausasemalla. Joo. Ja sitten se kerää ne laskut jotenkin yhteen, tai mä en ihan tarkkaan tiedä, miten se tapahtuu se laskutus, mutta niin kuin yhdellä avaimella pääset kaikkiin latausasemiin. Se oli niin kuin periaatteessa hyvä juttu, mutta käytännössä se ei toiminut kuin ehkä yhden kolmasosalla, missä mä nyt kävin kokeilemaan. Eli Ionitilla ei toiminut, ja itse asiassa Ionitilla sen pitäisi toimia ihan plug-and. Ai pitäis vai? Eli edes kortti pitäis toimia. Just näin. Ja tämä toimii Amerikassa, että tökkeli kiinni ja laskutus lähtee saman tien, ettei tarvitse painella mitään, eikä tarvitse niin käynnistellä sovelluksia tai näyttää lätkiä. Voi veljet. Joo. Että jos ne saa sen vaan toimimaan, niin se on kyllä aika hyvä juttu. Ja olisiko nyt sitten niin, että voisiko ne tulla jopa supereille jossain vaiheessa? No tätä nyt on ihan turha ruveta vatuloimaan tässä vaiheessa. Mutta se, mitä mä haluan kuulla, että nyt todettiin se, että se korttihan ei siis toiminut niin käytännössä missään. Tosi kaunis ajatus, mutta sulla oli varmaan joku kortti, missä oli jotain vikaa. Pistetään se sen piikkiin. Millaisia lataustehoja sä sait sieltä? Siis 110 kilowattia se taisi näyttää siinä HPC:llä sitten jossain vaiheessa. Okei, pääsitkö koskaan sen 150? En. Mä luulen, että se johtui siitä, että se akku oli vielä vähän kylmä, koska sä ajot Heinolasta Lahteen, niin se ei ehtinyt siinä tarpeeksi lämpenemään. Joo. Mutta mitäs Janne arvioisi tätä hommaa? Joo, no nyt mennään siihen matkantekokykyyn kokonaisuutena, niin Mustangihan kävi tuossa Tesla Pioneerin 1000 kilometrin testissä, mikä on paras matkantekokykyä mittaava testi, mitä ikinä on missään Joo. nähnyt, ja aivan karmeessa kelissä 11,5 tuntia, ja ID4 veti hyvässä kelissä 10,45, eli sen suhteen nämä on niin kuin samalla tasolla, pikkusen Teslaa perässä, mutta ei sillä lailla, että olisi mitään merkitystä okay. oikeastaan. Mutta tuosta Mustangin latauksesta, niin siinä on jotakin omituista siinä softassa, myös sen latauskäyrän osalta. Mä olisin nähnyt pätkiä, niin että se lataa jopa 160 kilowattia Oho. Parhaimmillaan, eli enemmän kuin mitä Fordi lupaa, mutta siinä on joku kummallinen aikakatkaisu, että kun menee muutama minuutti, niin se tiputtaa sen lataustehon noin 110 kilowattia. Voi veljet. Ja sitten se ei johdu mistään kuumenemisesta eikä mistään sellaisesta, koska jos sä irrotat töpseliä ja laitat se uudestaan kiinni, niin se lataa taas ne pari kolme minuuttia sitä 160 kilowattia. Ja se on niin kuin ensimmäinen outous. Seuraava outous on se, että kun se lataus jatkuu, se teho tippuu jonnekin 75 kilowattiin noin, niin kun varaustaso saavuttaa tasan 80%, latausteho tippuu noin 12 kilowattiin ja jatkaa sillä loppuun asti. Ja tästä nyt aiheutuu se, että jos sulla on noita HPC:tä lyhyellä etäisyydellä, sanotaan maks 150 kilsaa toista, niin kuin siinä Björnin testissä oli, kun se Norjassa ajaa, niin ihan asiallinen matka-auto silloin.
Mutta kun mä kävin esimerkiksi se dieselmies Mikan kanssa ajamassa tuonne Kemijärvelle samalla päivänä, kun Harri meni tuonne Saariselälle tekemään omaa testiään, niin meidän viimeinen legi Oulusta Kemijärvelle oli 300 kilsaa. Me oltiin Teslalla 44 minuuttia siinä parkissa, piti ladata 94%. Niin tuolla Mustangilla olisi pitänyt ladata about yhtä pitkälle, koska se kuluttaa enemmän, vaikka siinä onkin isompi akku. Niin tuolla Mustangilla se sama lataustauko olisi kestänyt 2 tuntia, koska ne viimeiset 20% tulee niin hitaasti sinne akkuun. Eli ei sovi Lapin ajeluun, mutta Etelä-Suomen ajeluun kyllä. Paitsi jos me saadaan, että HPC tässä Lappiin tänä vuonna, niin sitten tilanne muuttuu. Sitten tilanne muuttuu, mutta jotain outoa siinä on siinä Mustangin latauskäyrässä. Ja taas yksi osoitus siitä, että Fordilla on tämän softan kanssa kyllä paljon tekemistä. Mutta positiivinen asia on se, että se voidaan korjata, koska kyseessä on softa. Se on totta. Joo. Nyt hypätään seuraavaan aiheeseen. Mä, ettei tämä veny liian pitkäksi, niin mä haluan teiltä vastauksen kysymykseen. Miten koitte infotainmentin, rokkivehkeet ja navin? Harri. No, infotainment oli ihan ok. Siis sanotaan, että Teslan jälkeen se on nyt parasta, mitä on tarjolla. Navin osalta voi sanoa, että se on jopa vähän parempi, että siihen sai useamman kohteen laitettua, ja se näytti kivasti sellaisen ympyrän rangein, että kuinka pitkälle sä pääset nyt tästä pisteestä ympäri Suomea, jos sä lähdet menee. Ja rokkivehkeet oli vähän niin kuin tehoihin nähden, nyt on taas varmaan Amerikkaa mukana, mutta tässä oli 560 wattia näissä Bang & Olufsen niin vehkeissä teho, mutta mun mielestä se ääni oli jotenkin aika huono, että huono laadu tai en kokeillut vaikunpoistoa, mutta muuten niin ei ollut niin kuin edes Tesla-tasoa. Okei, mitäs Janne on mieltä? Aivan samaa mieltä Harrin kanssa. Infotainment ei niin hyvä kuin Teslassa, selvästi parempi kuin Volkkarissa. Rokkivehkeissä aivan sama homma. Oikeastaan selvempi ero vaan Teslaan. Siinä on, kolmas Teslassa on tosi hyvät rokkivehkeet. Tässä oli semmoiset, ei herättänyt oikein intohimoja. Volkkarissa oli surkeet. Ja Navi oli Mustangissa ylivoimasti näistä paras. Ja mikä oli hienoa, niin tämä löysi kaikki laturit, mitä mä tiesin olevan sinne reitin varrella. Löysi rechargein tolpat, K-latauksen tolpat, virran tolpat. Eli kaikki se näytti. Ja hienosti, kun mä navigoin sillä tuonne Lappiin, niin se osasi reitittää ihan oikeiden latureiden kautta, eli nopeimpien latureiden kautta, ja se näytti, että kauanko niissä kannattaa sitä autoa ladata tai tarttee. Niin se navi oli tosi hyvä. Eli ei tarvinnut Siikalatvan Heseä sulle? Ei tarjonnut Siikalatvan Heseä. Hyvä. Terveisiä sinne. Olisi syytä tehdä jotain. Mitä sitten tilat? Harri, kerropa vähän Mach-E:n tiloista. No, etupenkillä on ihan yhtä hyvin tilaa kuin missä tahansa muussakin saman kokoluokan auton, mutta takapenkki oli vähän ahtaampi. Et pituussuunnassa se ohjaamo ei ole niin kuin ID4 tasoa. Leveydessä muistaakseni se oli ihan hyvä, tietysti myös takana. Ja jos peräkontti ajattelee, niin sehän nyt taitaa olla niin kuin luokan pienin, vähän yli 400 litraa, että se ei ollut kauhean hääppöinen, plus sitten se surkee verho vielä siihen päälle. Mutta tietysti frankki löytyy, mitä ei nyt sitten löydy näistä Volkswagen-konsernin autoista, että se oli plussa. On iso plussa. Plussa on vielä, että siellä on se tyhjennysproppu. Se on mutta tosi iso plussa, toi. Pieni asia, joo. Mutta. Ja se oli ihan niin kuin aika iso kokoinenkin, 80 litraa se frankki, 88. Niin Annella oli sen verran lyhyt koeaika, että se ehtyisi se kaljoja laittaa jäähauteeseen, mutta miten muuten kommentoisit? Joo, ei mulla oikeastaan lisättävää muuta kuin, että Ford on tehnyt tyylivalinnan, eli se on halunnut pitkän konepellin ja ohjaamo sijaitsee aika takana sitä autoa. Ja tästä syystä siellä on tilaa sille isolle etukontille ja peräkontti jää pieneksi verrattuna nyt vaikka Volkkariin tai Skoda Enyaqiin, joissa ei ole taas sitä etukonttia, niissä on lyhyt konepelti. Ja mä ottaisin niin kuin ihan minä tahansa päivänä se isomman peräkontti, se frunkin sijaan, mutta se on vain minun valintani. Mä oon tuosta ihan samaa mieltä. Ja mä tykkään iPacesta tosi paljon. Ja tässä Mustangissa on paljon samaa kuin siinä iPacesissa,
mutta IPCistä dikkaan siitä, että siinä ei ole tuommoista keulaa. Joo, tosiaan Volkkarin peräkontti on 550 litraa noin, olikohan 540, ja tässä oli se 400, niin se on tosi iso ero. Oh. Joo, sitten vielä niistä takapenkin tiloista, niin kun sehän on se korimalli on semmoinen piilokupe, tai siis kupe, joka ei sitten ole muuta kuin sivulinja näyttää, että se katto laskeutuu, mutta siinä katossa on sellainen optinen kikkailu tehty, että se katto oikeasti meneekin vaakasuorassa, vaikka se kylkilinja kaartuu. Ja siellä oli ihan hyvin pääntilaa siellä takapenkillä mullekin, että ei niin hattukollisu kattoon. Tietysti se lasikatto vähän vielä auttoi siinä. Se on nerokas designi Fordilta, miten ne on tehty. Se on saatu näyttää hyvältä ja kupeenmaiselta sillä, että siellä katto on niin musta, semmoinen piilotettu pätkä. Joo. No sitten tietysti asia, mikä montaa kuuntelijaa kiinnostaa, on vetokyky. Mulla ei mitään muistikuvaa tästä. Voisitko herrasmiehet hieman valaista, miten Mach-E pystyy kiskumaan perässään generaattoria tai muuta sähköautoille tarpeellista? Generaattori ei vielä kokeiltu, mutta se oli 750 kiloa jarrullisena ja jarruttomana. Eli se on vähän niin kuin huonompi kuin kilpailijoilla sen jarrullisen kanssa. Oliko Jannella mitään kommenttia tähän peräkärryasiaan, peräkoukkuun? Tuliko koukku vakiona vai pitikö se ostaa erikseen? Muistaakseni se on lisävaruste siinäkin. Joo. Miten te arvostelisitte Mach-E:tä? Minkälaista vastinetta sille saa rahalle? Ja mikä olisi teidän yleisarvosana? Siis hinta tässä hinnat alkaen mallissa niin on varmaan ihan linjassa kilpailijoiden kanssa, eli vähän alle 50 tonnia, että sikäli ihan ok. Ja nyt sitten jos vähän peilaa tähän nimivalintaan, että tästä Mustang-nimestä on varsinkin tuo Ford-piireissä ollut kauhean itku ja jopa uhkailu. Taas mennään, niin. Mutta jos miettii niin päin, että jos se olisi ollutkin vaikka Mondeo Mach-E, niin olisiko sille ollut katetta, että se hinta on 50 tonnia plus. Mutta kun se on Mustangi, joka maksaa 50 tonnia, niin sehän on halpa Mustangi. Niin on, kyllä, hyvä pointti. Sinällään niin kuin, kyllä mun mielestä siinä saa rahalleen vastin, että jos ei ihan hirveästi tarvitse niitä tiloja, niin silloin tämä on hyvä. Että tässä on vähän enemmän suorituskykyä kuin Volkkarin vastaavissa. Ennen kuin mä annan Jannelle puheenvuoron, niin miten sä itse näkisit, vaikka et ole vielä Harri kokeillut tuota Mach-E-takapotkua, jos sun pitäisi nyt tehdä uudelleen valinta, sulla olisi vaihtoehtona toi SR plus Tesla ja Ford Mach-E takapotku, niin kumpaan se päätyy sitten miksi? Tämä on paha kysymys, koska mun niinku tällaiset autoharrastusjuurethan lähtee näistä Fordeista, niin nyt luultavasti kaikki mun kaverit, jotka nyt vähänkin kuuntelisi tätä, niin ne tulee sitten teilaamaan, mutta mun valinta ei kyllä kohdistuisi Mustangiin, vaan kyllä tuonne Volkswagen-ryhmän vastaaviin tuotteisiin, vaikka nyt sitten tehoissa häviääkin, mutta tiloissa voittaa. Eli sä unohtaisit tässä kohdassa, jos tekisit sun valintaa, niin sekä Tesla Model 3 SR Plusan että Mach-E:n ja hyppäisit Volkkarin kyytiin. Mä en tiedä, onko mä vähän tällainen tuuliviiri, että aina viimeisin auto, minkä mä oon ajanut, niin on paras. Mä oon sen ID4 ajanut viimeksi. Se vaikutti hyvälle kyllä. Mielipiteen vaihtaminen on aina sallittua, jos on hyvät perusteet. Mitäs Janne? Tosiaan se halvin takapotku karvallakin on karvaalle 50 tonnia, eli hankintatuen piiriin. Ja mä oon Harrin kanssa samaa mieltä. Jos minä olisin ostamassa autoa 50 000 eurolla, niin ostaisin luultavasti itselleni Volkswagen ID4. Jaa, no minäkin sitä oma mielipiteeni. En ole vielä sitä Mustangia ajanut. Mä todennäköisesti ehkä kallistuisin sen Mustangin puoleen, mutta En tiedä, kun en ole vielä ajanut. Mutta sitten mä jatkan tätä ränttiä, nimittäin tämä kyseinen auto, eli isoakkuinen neliveto, maksaa 67 000 euroa, mikä on 5 tonnia enemmän kuin ID4:n parhaiten varusteltu malli. Hmm. Jos nämä kaksi on verrokkina, niin luultavasti ehkä Mustangin kallistuisin, mutta oikeasti jättäisin kauppaa molemmat ja hakisin Tesla Model 3 Performance 65 tonnia ja 500 heppaa ja aivan lyömätön auto näihin verrattuna. Aivan lyömät. Mielipiteenä on kuultu. Jos ei ole pakko olla tuommoinen möhkömaasturi, niin menkää hakemaan Perfi 3 ja
olkaa onnellisia sen kanssa. Mä jätän kyllä itselleni vielä niin kuin tilaan sille GT-mallille, että sehän pitäisi olla sitten melkein niin kuin perfin luvuissa teho- ja suorituskyvyn suhteen, mutta mä jotenkin toivon, että se ajettavuus olisi vielä jotenkin vähän parempi niin kuin tämän luistojen suhteen, ettei tarvitse track modella ajaa. Mä odotan vielä vähän sitä, ennen kuin mä ehkä muodostan lopullisen mielipiteen. Mutta kuinka paljon se GT tulee maksaa, jos tämä oli 67 kiloa, niin se paljon. On pitkälle yli 70. Mä sanon, että se oli 80, ja se on törkein paljon tuosta autosta. Niin on. Ei mulla ole siihen oikeasti varaa, se on totta. Nyt tässä kohdassa tämä kysymys on sulle, koska Jannen mielipide tuli hyvin selväksi. Niin ostaisitko omalla rahalla Mustang Mach-E:n? Jos nyt näihin tällä hetkellä tarjolla oleviin, niin kuin jo melkein taisin sanoakin, niin kyllä se ID4 nyt ehkä menisi vähän tästä ohi. Okay. Koska mullinen tilat ja sellainen monikäyttöisyys on tärkeä. Ja tässä siis ne peräkontti ja se luiska takaikkuna, niin ne syö sitä tilaa. Ja myös se vetokyky on aika tärkeä, niin sillä perusteella. Hyväksyn vastauksen. Itse haluan vielä päästä kokemaan sen Karvalakki-malliversion Mach-E:stä. Se kiinnostaa minua kyllä kovasti. Janne, sano nyt, sun mieli tekee kuitenkin sanoa, että ostaisitko sinä, Janne, omalla rahalla Mach-E:n? No, ei, mä jo siihen vastasin, mutta jos sä kysyt tämmöistä yleisarvostelua, niin mun mielestä tämä Mustang Mach-E on vielä raakile. Siinä on potentiaalia parempaan. Se voi tulla paremmaksi softapäivityksillä, mutta tällaisenaan niin se tuntui, että se on tuotu hätäisesti markkinoille, liian hätäisesti, eli Fordillakin tuli hätäkakka saada tämä ulos. Arvostan mielipidettäsi. Ja nyt hei, sitten vielä viimeinen kysymys aiheeseen. Ei, saanko mä vielä tuohon lisätä, niin no, mä olin 2 vuotta sitten niin kuin ihan ranteet auki, että Fordilta ei tule mitään sähköautoja. Niin. Et mä vaihan niin kuin, hei, poltan kaikki Ford-takit ja vaatteet, mutta et siihen nähden tämä on kyllä ihan niin kuin tosissaan tehty tämä Mustang, ja tämä on niin kuin, se näkyy, että sitä on tehty tosissaan, ja se on niin kuin ensimmäiseksi sähköautoksi on mun mielestä aika hyvä. Et Teslalla on kuitenkin niin paljon etumatkaa tässä. Ei se, niinku, niin, se on 10 vuotta, mitä Tesla on tehnyt, että 10 vuoden päästä tämä on tosi hyvä. Joo, samaa mieltä. Jos otat Model S vuodelta 2013, niin sekin on varmasti ollut raakile silloin, kun se on tullut ulos. On. Niin tässä näkyy, että se ei auta, että olet tehnyt 100 vuotta noita polttisautoja, kun tämä on nyt ihan eri juttu. Tämä on täysin eri asia. Tämä on nyt tietokone pyörillä ja tietokoneita pyörillä. Fordi ei ole tehnyt kovin pitkään. Hyvin puhuttu siellä takana, mutta eiköhän tästä tullut nyt kokemukset ja mielipiteet selväksi. Mikäli jollakulla on vielä jotain sanottavaa ennen aamenta, avatkoon suunsa nyt. Hiljastaan. Mä olin aivan varma, että sieltä tulee joku viimeinen punchline, mutta ei sitten. Harri, hei, kiitos tosi paljon, kun tulit meidän vieraaksemme jälleen. Kiitos, kun kutsuitte. Aina ilo. Mielellään näemme sinut tulevaisuudessakin meidän vieraanamme. Tämä oli mukava turina tuokio. Ja kiitos Jannelle. Kiitos. Oli mukava kuulla sinun koeajokokemuksiasi. Itse olen vielä neitseellinen Mach-E:n puikoissa, mutta eiköhän sekin päivä vielä joskus tule. Ennen kuin me lopetetaan, niin mehän voitaisiin hieman kiitellä meidän Patreoneja. Mitä se on ne sanot tähän? Ehdottomasti kiitellään. Meillä oli nimittäin pääsponsoreina Kivijarvet vakuuttaa.fi, EV-asema ja Jussi Jaurala. Kiitos sinne. Lisäksi suuri kiitos meidän Patreon-sponsoreille Henrik Haavikko, Matti Jouhkimo, mutta me halutaan myös kiittää meidän muita Patreoneita, kuten Ari Soini, Jukka Alander, Miiko Haapala, Sauli ja Samueli Jusliin, Tatu Laine, Timo Ruokolainen, Toni Vanhatalo ja Nikke Viskanen. Erittäin suuri kiitos teillekin. Ja jos et tiedä, mikä tämä Patreon on, niin mene osoitteeseen patreon.com/sahkoautomiehet. Ja sitä kautta voit jeesiä meitä tämän podin tekemisessä, eli pukataan teille jaksoa vastaisuudessakin. Ja laita sähköautomiehet seurantaan siinä podipalvelussa, mitä käytät.
Facebookissa, Instagramissa, Twitterissä tai laita meille palautetta sahkoautomiehet@gmail.com, niin luetaan niitä palautteita sitten ja tehdään tästä teille aina parempi. Näin me tehdään. Kiitos paljon. Hei hei. Moro. Harri saa sanoa kans heippa. Heippa. Sähköautomiehet. Ei puhuta pakoputkista.